niin aivan liian paljon siviilejä kärsivät. Mutta se, mitä ihmettelen tässä Vasemmistoliiton linjauksissa, on se, että te olette aktiivisesti osallistuneet näihin mielenosoituksiin Helsingin kadulla ja tukeneet myöskin se kampanja, mikä on ollut Aalton yliopistolla. Voi eikä se nyt tule, että ja siellä huudetaan antisemitistisiä juttuja. Mihin ainoa vastaus on niin kuin siis from the river to the sea. Please, älä sano sitä. Missä iskulauseena käytetään, että Palestine will be free from the river to the sea. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että Israelin valtiota... Keskustelu Palestiinan valtion tunnustamisesta käy kuumana. Viime viikolla Irlanti, Espanja ja Norja tunnustivat Palestiinan valtion ja liittyvät tässä siis yli 140 muun valtion joukkoon. Eduskunnan Palestiina-ystävyysryhmän puheenjohtaja Veronika Honkasalo, mitä mieltä sinä olet? Pitäisikö Suomenkin tunnustaa Veronika. Ehdottomasti pitäisi, ja se aikaikkuna on nimenomaan nyt. Ja se aika on käymässä vähiin. Palestiinalle on annettavaa toivoa myös tulevaisuudesta. Ja Suomihan virallisesti kannattaa myös tätä kahden valtion mallia, ja se ei ole realistinen ilman, että Palestiina tunnustetaan. Mitä tarkoitat sillä, että aika on käymässä vähin? Ylipäätänsä ehkä harmittaa, että kun puhutaan Palestiinasta ja tästä Gaasan järkyttävästä tilanteesta, niin Länsirannan tilanne on jäänyt paitsioon, ja kyllä, ei puhuta siitä miehityspolitiikasta ja siirtokuntapolitiikasta, jota Israel väkivaltaisesti harjoittaa. Se tarkoittaa, että Israel ottaa haltuun yhä enemmän palestiinalaisalueita, jolloin käytännössä se kapenee koko ajan se aikaikkuna myös tälle kahden valtion mallille. Kerro vielä, mikä olisi suurin hyöty siis mielestäsi siitä, että Suomi juuri nyt tunnustaisi Palestiinan valtion? No tietenkin se, että Suomi seisoisi oikealla puolella historiaa. Että niin kuin me tiedetään, niin YK:n jäsenmaista valtaosa on tunnustanut Palestiinan, ja Suomi on tällä hetkellä melkoinen poikkeus myös pohjoismaisessa kontekstissa. Ja kyllä. Tämä on erityisen tärkeää nyt, kun Gaasassa jatkuu tämä järkyttävä tilanne, että myös rauhaa aktiivisesti edistetään. Peter Östman, sinä olet eduskunnan Israel-ystävyysryhmän puheenjohtaja. Sinusta Palestiinaa ei pitäisi nyt tunnustaa. Miksi? No se ei ainakaan edistäisi rauhaa tässä vaiheessa, kun ajatellaan sitä, että Gaasassahan hallitsee ja on hallinnut pitkään terroristijärjestö Hamas, joka myöskin Okei, mä en sano mitään vielä tähän väliin. Mä muuten keskeytän koko ajan. Voitti viime syksynä tämän sodan hyökkäämällä raasti Israeliin ja tappoi 1300 siviiliä, miehiä, naisia, lapsia. Ja sitten sen jälkeen otti panttivankeja, melkein 300, 253 taitaa olla muuten se oikea. Josta Israel on tappanut ison osa, just saying. Ja edelleen he eivät ole päästäneet kaikki panttivangit vapauteen. Ne on päästänyt panttivankeja vapauteen sen takia, koska Israel kieltäytyi viimeisimmästä tulitaukosopimuksesta, huomauttaisin. Ja se on totta, että tapettiin yli 1000 ihmistä Hamasin hyökkäyksessä, se on totta. Mutta Israel on tappanut 40 000 palestiinalaista, ja niillä ei ole mitään tekemistä Hamasin kanssa, joita ne on tappanut. Hamasin taistelijoita on toki kuollut myös siinä samalla, totta kai. Mutta Israel on selvästi tässä kohtaa kyllä se suurempi pahantekijä. Ei unohdeta myöskään sitä pientä faktaa, että se on totta. Hamas on ollut vuodesta 2005 lähtien on ollut vallassa Gazan kaistalla. Mutta se, minkä takia Hamas on Gazan kaistalla hallinnassa, johtuu siitä, että Israelin johtava puolue Likud rahoitti Netanyahun etunenässä Hamasin valtaan. Koska ei haluttu, että Länsirannan hallitseva elin Fatah olisi yhteydessä suoraan Gazaan, että saataisiin yhteneväisyyttä palestinalaisten välille. Joten Hamas rahoitettiin valtaan Gazan kaistalle. Se unohtuu monesti Israel-simpeiltä sanoa, että tämähän on jotain, mitä Israelin johto on tahtonut, että Hamas on siellä vallassa. Ja unohdetaan kanssa myös tästä kokonaan se, että Gazan kaistalla ei 20 vuoteen ollut vaaleja. Siellä on ollut yhdet vaalit, ja sen jälkeen ei ollut vaaleja. Valtaosa tämän päivän palestinalaista Gazan kaistalla ei ole todellakaan äänestänyt Hamasia. Ne on niitä joko ollut vielä olemassa, tai sitten ne on ollut äänioikeutettuja. Keep it real. Ei ole mikään tapa perustella, sanoa Hamas. Hamas ei katoa mihinkään. Hamas on Israelin rahoittama alulle panema. Palestiinalaiset ei edes suurilta osin kannata Hamasin toimia.
Hamas ei ole ottanut panttivankeja niin paljon, että se olisi millään tapaa verrattavissa siihen, miten monta tuhatta palestiinalaista vankia ilman oikeudenkäyntiä Israel on ottanut kuluneiden paitsi kuukausien, myös vuosien ja vuosikymmenien aikana. Ja jos me puhutaan kuolemista, tapetuista siviileistä ja tapetuista lapsista, Israel voittaa siinäkin kirkkaasti. Että vaikka Hamas on jihadistinen terroristijärjestö, sen toimet ei ole ollut lähelläkään niin pahoja kuin Israelin toimet. Se on jotain, mikä Israel simpeästi tuntuu aina tosi pahalta tiedostaa. Mutta jatketaan. He ovat tappaneet, ja siinähän on se yksi syy, minkä takia siellä soditaan. Se on totta, että... Nyt kuvaa tilannetta, mutta kerro vielä, että miksi Palestiina-siviilit kärsivät, mutta jos saan puhua loppuun kuitenkin... Vasta kysymykseen. Puheenvuoroja. Minulla on omat perustelut siihen, että se on väärä ajankohta puhua kahden valtion mallista, sikäli kun terroristijärjestö hallitsee Gaasassa, ja sitten länsirannalla hallitsee Fatah, joka ei ole järjestänyt, Mahmoud Abbashan ei ole järjestänyt vaaleja pitkään aikaan. Minkähän takia? Kukahan mahtaa päättää, että miten Fatah toimii? Kuka siitä päättää? Onko se kenties niin, että Fatah toimii Israelin tahdon mukaan? Olisiko mahdollisesti? Senkin voisi mainita. 20 vuoteen ei ole vaihtunut valtaa. Kyllä Israelia saa kritisoida, ja se ei ole mikään erehtymätön valtio. Johtajakin siellä tekee virheitä, mutta se on kuitenkin, pitää muistaa, että... Johtaja tekee virheitä. Tapetaan 15 000 lasta puolessa vuodessa. Johtaja tekee virheitä, kyllä saa kritisoida. Onkohan se Hamas nyt paha? Israel on Lähi-idän ainoa demokratia. Siellä kaatuvat hallitukset ja siellä tulee uusia hallituksia. Ja Hamas ei ole terroristijärjestö. Se on ainoa asevoima, mikä palestinaisilla on. Jos niitä ei olisi koko palestinaispyyttöä kartalta. Ei. Hamas on ehdottomasti terroristijärjestö. Ehdottomasti ne on terroristijärjestö. Jihadistinen terroristijärjestö. Niillä on poliittista vaikutusvaltaa ja ne on poliittinen toimija myös, mutta niin on aika moni terroristijärjestö kanssa. Että se ei ole millään tapaa siitä epätyypillinen. Hamas on terroristijärjestö, kyllä. Siitä ei pääse mihinkään. Perustelutta sinulta siitä, että mikä olisi mielestäsi se huonoin asia, mikä seuraisi siitä, jos Suomi nyt tunnustaisi Palestiinaa? Me palkitsisimme terroristijärjestöjä, että hyökkäämällä toiseen maahan, niin sillä saat valtio. Veronika Ei. Gaza on osa Israelia. Hamas ei ole tehnyt hyökkäystä toiseen valtioon. Hamas toimii Israelin rajojen sisällä. Se on Israelin suvereniteetti, mikä löytyy Gazan kaistalta myös. Se ollaan ehkä huomattu siinä, että Israel on voinut vaan heittää sotakaluston päälle ja lähteä tuhoamaan Gazan kaistaa. Ei Hamas ole hyökännyt toiseen valtioon. Israel ei ole vaan pitänyt huolta kaikista oman valtion rajojen sisällä olevista ihmisistä. Hamas ei hyökännyt toiseen valtioon. No miltä kuulostaa? Olisiko tämä todella terroristi? Tämä äijä sanoisi, että Hitlerkin teki virheitä. No eihän se niin sanoisi, koska se on täysin tekopyhä paska. Järjestön palkitsemista, he toimivat, miten toimivat viime lokakuussa ja päälle tulisi tunnustamisia. Tämä on minusta absurdi väite, että sehän tarkoittaa silloin sitä, että YK on ehdoton enemmistö jäsenmaista niin kuin kannattaisi tätä linjaa, että meillä on kansainvälinen rikostuomioistuimen presidentti juuri tehnyt pidätysmääräyksen sekä Israelin pääministeristä, puolustusministeristä ja Hamasin johtajista ja tutkitaan nämä syytökset siihen, että kansainvälisen oikeuden loukkauksiin on syyllistytty, mutta pitää muistaa se, että länsirannalla on tosiaan palestiinalaishallinto, joka osittain myös ja hyvin vahvasti kärsii tällä hetkellä tästä miehityksestä ja aggressiivisesta ja väkivaltaisesta siirtokuntapolitiikasta, ja se, että tässä kontekstissa... Ja muistetaan kanssa se, että IDF:n sotilaat on myös tappamassa palestiinalaisia länsirannalla, minkä lisäksi nämä NS-siviilimiehittäjät myös tappaa siellä palestiinalaisia. Länsirannalla ei ole vuosikymmeniä ollut tämmöistä määrää väkivaltaa, joka kohdistuu palestiinalaisiin. Ei unohdeta sitä. Itse asiassa siirtokuntapolitiikka on kansainvälisen lain vastaista. YK on siitä tuominnut Israelin moneen otteeseen, mutta jenkit on käyttänyt veto-oikeutta aina, mikä tarkoittaa, että käytännössä minkälaisia toimia on ryhdytty. Mutta et se, mitä länsirannalla tapahtuu, on aivan täysin niin kuin kansainvälistä lakia vastaan. Niin kuin todetusti. Ja nyt se määrä väkivaltaa, mitä siellä on aivan niin kuin huipussaan. Aivan huipussaan. Ja niin kuin pahempaan suuntaan ollaan koko ajan menossa.
mutta edustaja Östman vetoaa, että Israel olisi demokratia, niin kysyn, että... Hamas on ihan yhtä radikaali kuin Israelin hallinto, kova vastaan. No Hamas on kyllä, niin kuin voidaan ajatella, että Hamas on niin kuin, nimenomaan sen jihadismin takia voidaan ajatella, että se on enemmän radikaali, mitä tulee aatemaailmaan, mutta sitten taas toisaalta Israelin hallinto aktiivisesti suorittaa kansanmurhaa, että siinä määrin ei toki. Mutta niinku Israel on terroristivaltio. Niinku, me voidaan, voidaan laittaa Hamas ja Israel mun mielestä aivan täysin samalle linjalle. Jos Israelilla olisi aivan täysin vapaat kädet, ne tappaisi kaikki palestiinalaiset. Ja jos Hamasilla olisi aivan täysin vapaat kädet, ne tappaisi kaikki israelilaiset. Et siinä mielessä kyllä, kun on molemmin puoli terroristeja, ehdottomasti. Mä, vaan niinku, mä en tykkää yleisesti siitä, kun lähdetään puolustamaan Hamasin toimintaa ja sanotaan, ei se ole terroristijärjestö, se on terroristijärjestö. Toki Hellforce sä oot ehkä, sä oot eri lähtö, niinku, yleensä tämä on tämä, mitä me käydään keskustelun vasemmistolaisten kohdalla. Ja vasemmistolaisissa mä vituttaa, jos ne kieltää sen, mitä Hamas on. Sinun kohdalla se on asia erikseen. Että mikä demokratia se sellainen on, jossa osalla kansasta ei ole täysiä kansalaisoikeuksia, joiden liikkumisvapautta rajoitetaan jatkuvasti ja joita kohtaan myös käytetään väkivaltaa. Edustaja Östman voi hyvinkin vastata. Se on tätä aina aika jännää, että aina muistuttaa Israelin hallinnon synneistä, mutta koskaan en kuule sanottavan se, että mitä vääryyksiä esimerkiksi Hamas on tehnyt. Se on... Miten niin? Joka vitun ainoa artikkeli alkaa sillä, että Hamas teki lokakuussa teki iskun, jossa kuoli yli tuhat israelilaista. En koskaan kuule. Mene vittu johonkin pieneen koloon, saatana, pysy siellä. Vähintään yhtä pitkä lista. No, vittu ja... ihan oikeasti, jäbää vaan vittu. Niin, tämä on niin, tässä niin, puhutaan sionistista. Niin, hyvin helposti määriteltävä sionisti tässä kohtaa. 100% fasisti. Ei välitä siitä, että niin, ei se välitä palestiinalaiset, ne on likaisia muslimeja. Huomattavasti raaimpi lista. Kun ajatellaan sitä, että mitä on... Jos haluat tosiaan lähteä laittamaan rinnakkain, että kuinka paljon Hamas on tappanut israelilaisia versus kuinka paljon Israel on tappanut palestiinalaisia, jos haluat tosiaan lähteä niitä vertaamaan oikeasti toisiinsa, niin Israel voittaa jälleen kerran siinä kirkkaasti. Alueella viimeisten vuosikymmenten aikana, niin päivittäin sieltä on ammuttu raketteja. Kyllä, päivittäin sinne ollaan ammuttu raketteja. Siinä, missä Israel ei ole syyllinen mihinkään. Tässä kuluneen puolen vuoden aikana Israel on ampunut raketteja Gazan kaistalle viikossa niin paljon, kuin mitä jenkit ampui Afganistanin sodan ollessa kuumimmillaan. Viikossa enemmän kuin jenkit Afganistanin vuodessa. Gazan kaista, joka on Espoon kokoinen maa-alue, ja Afganistan on kokonainen valtio. Sieltä ammutaan aina välillä putkiraketteja, Iron Dome ampuu ne kaikki alas. Wonder why ne ampuu raketteja. Pitää muistaa, että Gaza... Vuoden 2014, viiden viikon mittainen sota, Hamas otti kaksi teiniä panttivangiksi. Ja Israelin vastaus oli tappaa viiden viikon aikana tuhansia palestiinalaisia, joista 80% oli siviilejä. Niin kuin jo, ei tämä ole eka kerta, kun tämä on tapahtunut. Kuinka monta journalistia Israel on vuosikymmenen aikana tappanut? Kuinka moneen pullojen heitto mielenosoitukseen Israelin tarkkaanpuolet on vastannut ampumalla headshotteja ja heittämällä yläfemmat sen jälkeen? Kuis monta pyörätuolissa olevaa ollaan tapettu? Kuis monta rukoilevaa palestinaista ollaan ammuttu? Haluatko tosiaan lähteä tähän vertaukseen? Get the fuck out of here. Se on lyhyt kaista, se on reilu 50 kilometriä pitkä. Et miettikää se, että jos nyt vaikka Vantaa olisi täynnä terroristia, ne rupeaisi päivittää ampumaan raketteja tänne Helsinkiin. Ja sitten... Vantaa täynnä terroristei! Palestiinalaiset ei ole terroristei! Hamas on terroristijärjestö! Jos Vantaalla yhtäkkiä tulisi semmoinen pieni puolisotilaallinen järjestö, jotka alkaisi tehdä itsemurrapommeja ja itsemurrapommituksia ja alkaisi ampua välillä raketteja rajan ulkopuolelle, niin mä edelleen olisin silleen, niin kuin helsinkiläisenä mä olisin edelleen silleen, no mutta ei tapeta kaikkia vantaalaisia. Ne on syyttömiä siihen, että siellä on tämmöinen vitun hullu
porukka, joka haluaa tappaa koko Suomen. Ne on silti syyttömiä siihen. Mä en menisi silleen, mä lähtis Vantaalle ja menisi sinne ampumaan lapsia esimerkiksi. Se ei olisi mun ratkaisu. Sitä paitsi, että ne rakettilaukauksien paikat olisivat sairaaloiden katoilla. Todista se! IDF on pyydetty todistaa vuodesta 2009 lähtien, että Hamas käyttää ihmiskilpiä. IDF ei ole vieläkään todistanut sitä. Lopeta sen vitun paskan länkyttäminen, iso vitun mies. Jeesus! Mitä me tehtäisiin? Peter Osman, onko niin, että nämä Hamasin teot niin tavallaan estävät ja niiden pitääkin estää se, että Palestinan valtiota ei tunnusteta, vaikka palestiinalaiset kaikki eivät Hamasia kannata? Ei, tietenkään kaikki eivät kannata sitä, mutta se täytyy muistaa, että kun viitataan tähän YK:n enemmistöön, niin pitää katsoa se lista jäsenmaita. Totta kai se on kristillisdemokraatti, totta kai se on uskovainen, tietysti. Mun olisi pitänyt vaan arvata. Olisi pitänyt heti olla silleen, että tämä on salekoodi. Kristityt on niitä hulluimpia Israelin puolustajia, koska ne ajattelee, että kysymys on luvatusta maasta ja Jeesus tulee vielä joskus takaisin. Ovat siellä on hyvin paljon islamin uskonnon edustavia maita ja hehän käyvät pyhää sotaa ja ovat käyneet pitkään Israelia vastaan. Että se täytyy pitää mielessä, että ne jäsenmaat, niillä on jokaisella joku poliittinen tavoite. Näillä. Ja se on villi, koska Israelilla ja arabimailla, ympärillä olevilla arabimailla ei ole ollut niin kuin ikinä niin lämpimät välit, mitä oli ennen lokakuun hyökkäystä. Israelin ja vittu Saudienkin välein oltiin lepytelty, mikä niin kuin aika iso juttu. Ja sitten Israel päättää lopulta tämän Hamasin hyökkäyksen jälkeen, että joo, no me itse asiassa emme halutakaan olla noiden likasten arabien kavereita. Mä kysyn vielä, että mitä arvelet, miten Hamas tulkitsisi sitä, jos Suomi nyt, ja kun nämä muut maat Palestiinan valtion tunnustavat? Tässä kontekstissa on mielestäni tärkeää sanoa, että mikään ei oikeuta sitä Israelin harjoittamaa kansanmurhaa, joka on ollut käynnissä nyt useamman kuukauden ajan. Israel saartaa laittomasti... Kansanmurha mainittu, let's go. Siellä valtaosa väestöstä kärsii nälänhädästä. Tämmöistä järkyttävää murhenäytelmää me ei ole lähihistoriassa nähty, ja mikään ei tätä oikeuta. Sodassakin on säännöt, ja kansainvälistä oikeutta ei saa loukata, ja siviilejä pitää suojella, ja tämä koskee tietenkin myös Hamasta, mutta haluaisin vielä sanoa tähän länsirannan... Mutta siinä on se ero, että Hamas ei ole valtiollinen toimija, se on terroristijärjestö. Ja jos me otetaan standardi, että kansainvälistä oikeutta täytyy noudattaa, ihmisoikeuksia täytyy noudattaa, sodan sääntöjä täytyy noudattaa, valtioiden vasta siinä kohtaa, kun kaikki terroristijärjestöt noudattaa niitä, niin se tarkoittaa sitä, että me voidaan vaan tehdä vapaasti sotarikoksia. Hamas on terroristijärjestö. Se ei ole valtiollinen toimija. Me ei voida olettaa, että me ei voida sanoa, että Israelilla on velvollisuus noudattaa sodan sääntöjä vasta siinä kohtaa, kun Hamas noudattaa niitä. Hamas on terroristijärjestö. Palestiinalaisalueisiin, että siellähän toimii nimenomaan maltillinen palestiinalaishallinto, jota Suomi ja EU on pitkään tukenut. On tuettu kehitysyhteistyötä, tuetaan edelleen, mutta se ongelma on se, että palestiinalaishallinto on tällä hetkellä niin hauras, sen takia, että Israel pidättää näitä veroja tullituloja, joten se taloudellinen pohja on myös murenemassa. Ja nyt pelkona on se, että jos me ei pystytä tätä maltillista palestiinalaishallintoa tässä tilanteessa tukemaan, ja tämä Gaasan järkyttävä tilanne jatkuu, niin se antaa pohjaa entistä kovemmalle radikalisoitumiselle. Ja sitä väkivallan kierrettä kukaan ei maltillinen halua. Maltillinen palestiinalaishallinto, joka ei ole... Niin on paitsi Israelin tukijat haluaa, koska Israelin tukijat haluaa, että on syitä tappaa palestiinalaisia. Mutta sinänsä jäbä sanoo kaiken, mitä täytyy sanoa. Argumentteja, mitä kuulee tosi harvoin, kun puhutaan Israel-Palestiinasta. Let's go. Minun tietääkseni kertaakaan tuominnut Hamaksen tekoja silloin, kun ne tekivät sen hyökkäyksen Israelia kohtaan. Että se on aika mielenkiintoinen näkökulma, että sitä tuetaan, kun siellä ei ole järjestetty vaaleja 20 vuoteen. Olisiko se... Minkähän takia siellä on järjestetty vaaleja? Eikö se niin kuin ehkä enemmänkin voitaisiin ajatella, että vaalien järjestämättä jättäminen tarkoittaa nimenomaan sitä, että palestiinalaiset on syyttömiä
Hamasin ja myös Fatahin toimintaa. Niin kuin etenkin kun puhutaan Gazan kaistasta, sitten sanot, että ei ole edes vaaleja järjestetty, on nimenomaan se, on vastaus siihen, että niin, nimenomaan. Eli toisaan noin palestinalaisille ei ollut mitään mahdollisuutta vaikuttaa siihen, että miten Hamas on toiminut. Joten palestinaisten tappaminen vastauksena Hamasin toimintaan on aivan käsittämätöntä. Se sitten se hallinto, joka rupeaisi johtamaan sitä palestiinalaisvaltiota. Olisiko se kansainvälisen oikeudenmukaisesti järkevä ratkaisu? Kyllä. Mitä vastaat? Nimenomaan EU ja Suomi on tukenut pitkään palestiinalaishallintoa, ja minusta on melko kiinnostavaa, että hallituspuolueen edustaja tässä niin vahvasti toimii itse asiassa vastoin Suomen virallista pitkää linjaa liittyen Palestiinaan. Nimenomaan tarkoituksena on ollut tämän palestiinalaishallinnon tukeminen, kahden valtion mallin tukeminen ja sen ajaminen, että miehitykselle pitää saada loppu, siirtokuntaväkivallalle pitää saada loppu, mutta nämä on ikään kuin kauniita sanoja niin kauan, kun se ei muuttu konkretiaksi, eli itse asiassa Suomi osallistuu tällä hetkellä siihen, että kansanmurha jatkuu Gazassa nimenomaan esimerkiksi kauppapolitiikan kautta. Veronika Honkasalo, kritisoit voimakkaasti Israelia. Hamas hyökkäsi viime elokuussa brutaalilla tavalla Israeliin, kidnappasi siviilejä. Lokakuussa toimittaja tsemppii. Kun Peter Östman tässä muistutti, niin näitä siviilejä on edelleen siellä Hamasin halussa. Niin koska miten? Israel kieltäytyi tulitaukosopimuksesta, jos oltaisiin vapautettu panttivangit. Nyt just kävi eilen, vai mitä toisen päivänä kävi ilmi, että Israel on taas tappanut omia panttivankeja. Yle on aivan täysin neutraali, puolueeton, objektiivinen media, vihervassarimedia. Vihervassarimediaksi tekee tosi huonoa työtä. Miten sinusta Israelia tulisi tukea saamaan nämä siviilit takaisin, ja miten Hamasia pitäisi painostaa siinä, että nämä siviilit saadaan pois? Tämä tulitauko saada aikaiseksi, rauha pitää saada aikaiseksi, tämä kärsimys pitää saada lopetettua. Se tarkoittaa myös, että kaikki iskut siviiliä kohtaan lopetetaan. Vasemmistoliitto on kaikissa ulostuloissa, kaikissa puheenvuoroissa aina systemaattisesti Hamasia voidaan painostaa, millä tavalla Israelia voidaan auttaa. No toivon tietenkin, että kidnapatut siviilit takaisin. Ei Israeli voi auttaa siinä, jos Israel kieltäytyy tulitaukosopimuksesta. Ei Israeli kiinnosta niiden panttivangit. Jos niitä kiinnostaisi niiden panttivangit, ne ei täyttäisi Hamasin tunneleita merivedellä. Ne, jotka ei tiedä, niin Hamasilla on siis paljon tunneleita Gazan kaistalla. Ja panttivangit on piilotettuna niihin tunneleihin. Ja Israel on jo monta kuukautta sitten alkanut täyttää niitä merivedellä. Ei niitä kiinnosta ne panttivangit. Jos niitä kiinnostaisi panttivangit, ne ei pommittaisi niitä alueita, missä tiedetään, että panttivankeja on. Ne ei täyttäisi vedellä niitä tunneleita, missä tiedetään, että panttivankeja on. Jos niitä välittäisi, ne ei ampuisi niiden panttivankeja. Muistetaan tämä pari kuukauden takane. Meillä oli 3 alusvaatteisillaan olevaa israelilaista panttivankia, jotka heilutti valkoista lippua ja huus hebreaksi apua. Mitä teki Israelin asevoimat? Ampune! Ei ne välitä. Ei niitä kiinnosta. Pieni hetki, nyt minä kysyn. Minusta keskeistä on se, että kaikki panttivangit vapautetaan. Se on aivan ilmiselvää, ja että väkivaltaisuudet lopetetaan. Peter Östman, miten sinusta pitäisi Suomen ja muiden valtioiden toimia Israelin apuna siinä, että panttivangit saadaan vapautettua? No tietysti Suomen pitää osallistua siihen keskusteluun EU:n kautta, mutta mitä tulee tähän Lähi-idän strategiaan, mä sanoisin, että Suomi pitäisi olla mukana rakentamassa uutta strategiaa, koska tämä on jatkunut aivan liian pitkään. Siinä mä oon samaa mieltä Veronika Honkasalon kanssa, että siviilithan kärsivät tästä molemmalta osapuolelta, niin aivan liian paljon siviilejä kärsivät. Mutta se, mitä ihmettelen tässä Vasemmistoliiton linjauksissa, on se, että te olette aktiivisesti osallistuneet näihin mielenosoituksiin Helsingin kadulla ja tukeneet myöskin se kampanja, mikä on ollut Aalton yliopistolla. Voi, ei kai se nyt tule, että ja siellä huudetaan antisemitistisiä juttuja, mihin ainoa vastaus on niin kuin siis from the river to the sea. Please, älä sano sitä. Missä iskulauseena käytetään, että Palestine will be free from the river to the sea. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että Israelin valtiota juutalaisilla ei ole enää kotimaata. Että miten koska juutalaisille ei pitäisi olla kotimaata. Ylläri Vasemmistoliitto ei kannata etnonationalismia. From the river to the sea tarkoittaa vaan sitä, että palestinalaiset olisivat vapaita.
Ja tässä kohtaa me puhutaan kahden valtion mallista, koska me ei voida deletoida Israelia, vaan sen takia, että me ei tykätä etnonationalismista. Niin kuin ympärillä olevat arabimaatkin on etnonationalistisia valtioita, joten kyllä paras ratkaisu siihen on sitten antaa palestinalaisille oma suvereniteetti ja oma valtio. From the river to the sea ei tarkoita mitään muuta kuin sitä, että kysymyksessä on palestinalaisten vapauttaminen Israelin vallan alta. Se ei tarkoita mitään muuta, sen takia me puhutaan kahden valtion mallista. Israelilla on edelleen se niiden oma valtio, ja sitten palestinalaisilla on siinä rinnalla oma valtio. Se ei tarkoita mitään muuta. Muistutan jälleen kerran, että Likudilla, Israelin johtavalla puolueella, on ollut 70-luvulta lähtien on ollut käytännössä sama slogan käytössä. Et jos me sanotaan, että from the river to the sea tarkoittaa sitä, että kansanmurha israelilaisille, niin silloin myös from the Jordan to the sea tarkoittaa kansanmurha palestiinalaisille. Jälleen kerran me voidaan laittaa Israel ja voidaan laittaa palestiinalaiset rinnakkain ja voidaan todeta, että Israel on pahempi tekijä. Anteeksi, Hamas. Israel on pahempi tekijä kuin Hamas, vaikka Hamas on terroristijärjestö. Se pitäisi kertoa aika paljon. Voitte hyväksyä tällaista kampanjointia. Suora syytös, suora kysymys, Veronika Honkasalo, mitä vastaat? Vasemmistoliiton linja on, että tuetaan kahden valtion mallia, joka on myös Suomen virallinen linja. Ja tällä hetkellä meidän kansalaisyhteiskunta on ymmärrettävästi täysin turha. Kahden valtion malli sylkee Israelin valtion päälle. Se, niin kuin, kahden valtion malli on se mahdollisuus nimenomaan ylläpitää Israelin valtio edelleen. Tuo miehen pikkarit on tulessa. Mä haistan se tänne asti. Siihen, että meillä on ihmisoikeuksien suhteen räikeät kaksoistandardit. Me puolustetaan täysin oikeutetusti ukrainalaisten ihmisoikeuksia, tuetaan Ukrainaa niin kuin pitääkin, mutta kyllä ymmärrän sen, että koko kansalaisyhteiskunta ihmettelee, miksi palestinalaisten ihmisarvolla ja elämällä, oikeudella elämään ei ole samanlaista arvoa. Katsotaan tässä välissä se, mikä on Suomen linja suhteessa muihin maihin. Hamasilla on toki sama kyky, mitä Israel, niin hankala verrata kumpi pahempi. Me voidaan todeta, että molemmat on pahoja. Molemmat kannattaa etnistä puhdistusta ja kansanmurhaa. Molemmat on pahoja. Mutta niin jos me halutaan lähteä vertaamaan, että kumpi on enemmän paha, niin meillä on paljon enemmän näyttöä siitä, että Israel on paljon pahempi. Se johtuu siitä, että Israelilla on enemmän valtaa. Se johtuu siitä, että Israelilla on enemmän valtaa. Molemmat kannattaa etnonationalismia, etnistä puhdistusta ja kansanmurhaa. Molemmat on pahoja. Israelilla vaan on enemmän valtaa tehdä pahoja. Ja niin kuin erona kanssa on se, että Hamas on terroristijärjestö. Israel on valtiollinen toimija. Kaikki mitä ne tekee valtiollisena toimijana. Ne ei ole vaan militanttiryhmä. Jatketaan. Ja tässä näkyy nyt siis ne valtiot maailmassa, jotka ovat tunnustaneet Palestiinan, ja näistä YK:n 193 valtiosta yli 140 on tunnustanut Palestiinan valtion. Ja niin kuin näkyy tässä, niin suurin osa globaalista etelästä vaalean sinisellä on tunnustanut Palestiinan valtion, sen sijaan länsimaista, siellä on Yhdysvallat, Kanada, Australia ja suurin osa Euroopan maista, Euroopan unionin maista, jotka eivät ole tunnustaneet Palestiinan valtiota. Peter Östman, jos kristillisdemokraattien linja kuitenkin on se. Et sä oikeasti meinaa mainita, että joo, se on totta, että meillä on tiettyjä spotteja Euroopassa, jotka ei ole tunnustanut. Se oli kuitenkaan tullut mieleen mainita, että meidän yleisimmät verrokkimaat, Ruotsi ja Norja ja Pohjoismaat yleisesti ottaen, Pohjoismaat on yleisesti nyt tunnustanut Palestiinan valtion. Ja Suomi on siellä, ja Suomi ei ole. Sä kyllä ajattelee niin kuin objektiivisena journalistina, toimittajana oikeasti mukaan niin kuin mainita, että tämä on aika iso ero, mikä meillä on muihin Pohjoismaihin. Me kuitenkin ollaan Pohjoismaissa, me ollaan ihmisoikeuksien toteutumisen tyyssiä. Aina kiitellään Pohjoismaita siitä, että täällä ollaan päästy tasa-arvosta pidemmälle kuin muualla. Mutta sä et meinaa tässä kohtaa verrata meitä nyt niihin. Yle, Vassari, Woke Media. Onko? Että kannatatte, niin kuin Suomen virallinen linja on, eli kahden valtion mallia, niin milloin sitten Palestiinan valtio silloin, pitäisi? Silloin, jos ja kun siihen on edellytyksiä. Se edellyttää sitä, että molemmat osapuolet pääsevät tulitaukosopimukseen. Terroristijärjestön leiman saa se, joka on USA ja Israelin silmissä sellainen. Maailmassa monta turhaan terroristiksi leimattu järjestö. Tuossa on totuuden siemen, mutta Hamas on määritelmällisesti terroristijärjestö.
sopimukseen neuvottelemaan rauhasta. Ei meidän pidä tulla määrittelemään, että milloin jotkut valtiot pääsevät yhteisymmärrykseen, vaan heidän täytyy itse tulla rauhanneuvotteluihin. Ja sitä paitsi, että toi kartan katsominen... Heidän täytyy itse tulla rauhanneuvotteluihin. Hamas hyväksy tulitaukosopimuksen ja Israel ei hyväksynyt sitä. Heidän täytyy itse tulla. Israel vaati, että Hamasin täytyy hyväksyttää. Hamas hyväksyi sen ja Israel hylkäsi sen. Sen jälkeen Israel hyökkäsi Rafahiin, tai samaan aikaan hyökkäsi Rafahiin. Me tiedetään jo tässä kohtaa, että Israelilla todennäköisesti oli kovat piipussa, ja ne ajatteli, että no ei ne kuitenkaan hyväksy tätä. Joten me voidaan aloittaa jo Rafahin pommittaminen. Sitten Hamas hyväksyikin tulitaukosopimuksen. Ja nyt sä oot täällä sanomassa, että pitää tulla neuvottelupöydän ääreen. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Huomiota siihen johtaa väärään aina loppu tulemaan, koska sehän on sama, jos kylällä olisi kylätappelu käynnissä. Ai ja vittu. Kaksi tappelisivat, niin sitten naapuri tulisi sanomaan, että hei, että nyt näin ja näin monta ovat Kallen puolella, niin tietämättä kaikki faktat, niin ottaisin niin kuin, tekisin väärän tuomion Tää siinä. Vittu sä selität. Tässä kyllä, että kansainvälinen jos Kallella on paljon kavereita ja se pistää Pekkaa turpaan vitusti, niin on ihan ok sanoa Kallelle ja Kallen kavereille, lopettakaa, Pekka on yksin, riippumatta siitä, olisiko Pekka aloittanut. Annetaan aivan täysin turhaa arvoa vanhemmille ihmisille. Vanha ja viisas ihminen. Aivan täysin turhaa annetaan arvoa senioreille. Ei pitäisi antaa. Siinä kohtaa, kun jalat tehdään kannan, niin ne pitäisi työntää kalliolta alas. Yhteisö tekee yhteistyötä molempien hallintojen kanssa ja saavat he neuvottelupöytään ja pääsevät yhteisymmärrykseen. Eli ensin rauha, ensin keskinäinen kyllä sopimus, sitten kuitenkin se tunnustaminen kannattaa sitä. Ja myös se, että Palestiina hyväksyy, että on olemassa juutalaisvaltio siellä, että se Palestiina must be free from the river to the sea, se täytyy lopettaa, koska se on antisemitistinen lausunto. Shut the fuck up, oikeasti, with the one trick pony, get the fuck out of here, I've got a bridge to sell you, fucking bitch, jatketaan. Veronika Honkasalo, viimeinen kysymys. Niin kuin siis, jos sä meinaat käyttää Amerikan retoriikkaa, niin minäkin voin käyttää sitä, kuten käy varmaan ilmi. Jatketaan eteenpäin. Nulle, milloin arvelet, että Suomi lopulta tulee Palestiinan tunnustamaan? Tietenkin toivoisin, että mahdollisimman pian, koska tosiasia on se, että aika rupeaa käymään tosiasia vähiin. Ja me ei voida ajatella, että me jätetään ikään kuin palestiinalaishallinto omilleen neuvottelemaan. Palestiinalaishallinto tarvitsee jatkossakin vahvan kansainvälisen yhteisön tuen. Ja se on meidän velvollisuus. No, Veronika Honkasalo, Peter Östman, paljon kiitoksia tästä keskustelusta. Kiitos paljon. Jep, kiitos, vittu, että oli hyvä. Rauhaan Gaasan alueella on. Nyt pöydässä on vähän optimismia, koska sillä on rauhansopimus. Juri von Bunsdorf siellä Yhdysvalloissa presidentti Biden esitteli viime perjantaina oman tällaisen kolmivaiheisen rauhansuunnitelman. Se oli ihan hyvä. Se oli ihan hyvä. Wow. I wanna die, man. Onneksi meillä on vielä pari jaksoa ainakin hyvää sarjaa Mintukaa tänään. Musta tuntuu, että mä oon lahottanut mun aivoa nyt niinku... ihan liikaa. Eka Young Miss Robinson ja sitten toi herranen aika. Eli jalkapäivän jälkeen vaan kalliolta alas. Kyllä, nimenomaan. Mut vaan jos sä oot vanha. Ei jos on nuori, niin mä oon aivan täysin edelleen toipumisen kannalla. Mut jos sä oot vanha, niin vittuuko sitä hyysääpää. Täyttekö se kuinka paljon vannat ihmiset maksaa tälle valtiolle? Vastaus on tosi paljon. Okei. Nyt mä vielä muistutan tässä striimin lopussa, että huomenna on se tilaajastriimi.